Eräänä päivänä Katti oli kyllästynyt Bonun kiusauksiin. Joten hän päätti laittaa Bonun laatikkoon ja sitten postittaa sen johonkin maahan, mitä en nyt tällä hetkellä muista mikä se oli. Ei! Älä laita minua laatikkoon, en halua Kiinaan! Bonu sanoi, mutta Kattia ei kiinnostanut, vaan ensin heilui palikan päällä ja sitten laittoi sen sinne laatikkoon. Kun Katti oli saanut sorvattua Bonun laatikkoon, niin hän lähti viemään sitä lentokentälle. Ja niin Katti saapui Mäntyharjun lentokentälle ja jätti laatikollisen Bonua lentokentälle ja lähti äkkiä pois paikalta. Lentokentän ohi sattuikin menemään Finnairin lentokone, joka nappasi vahingossa laatikon mukaansa. Lentokone oli myöskin sattumalta matkalla Kiinaan. Vittu.